inspiraatio tähän videoon tuli Aliisa Isabelin suosikkivideolta. Minun kanavallahan siis suurin osa videoista on englanniksi, mutta olen huomannut, että nämä suomenkielisetkin videot niin saa aika hyvin tai hyvä vastaanotto on yleensä niillä. Joten mä ajattelin, että mä voisin yrittää nyt tehdä joka kuukausi tällaisen kuukauden suosikit-videon sitten aina suomen kielellä. Niin tulee sitten säännöllisesti julkaistua myös suomeksi näitä videoita. Laitoin pitkästä aikaa tekokynnet ja kynsinauhat on päässyt niin pahaan kuntoon, kun ei ole jaksanut naturelleilla kynsillä millään tavalla huoltaa kynsiä, niin vähän hurjan näköiset nämä on näiden tekokynsienkin kanssa, vaikka yritin niitä tossa vähän työntää ainakin sivuun, mutta katsotaan kauan nää kestää. Voi olla, että lähtee irti niin kuin itsestään, tai sitten voi olla, että lähtee irti, koska menee hermot niihin. Mutta nyt ainakin pitää parit ASMR-videot näiden kanssa kuvata, kun pääsee naputtelemaan. Mutta joo, voitais nyt aloittaa. Tässä ei mitenkään ihan kovin montaa juttua tuu tähän videoon. Aloitan vaikka tästä. Tää on Lumenen Nordic Sea Glow Refresh Hydrating Mist kasvosuihke. Eli tällainen heleyttävä ja kosteuttava kasvosuihke, mitäs täällä lukee. Käytä ennen kosteusvoidetta antamassa lisäkosteutusta tai suihkauta meikin päälle päivän aikana. Tää on ollut siis ihan tosi mahtava tuote, varsinkin kun on ollut noita kovia pakkasia. Tää lähti mukaan silloin aikanaan, taisi näkyy jossain videollakin, sieltä Sokoksen asiakasomistajapäiviltä. Ihan vaan silleen, että no mikä toikin on, kokeilenpa nyt. Ja en siis silloin ajatellut, että tää olisi mitenkään niin kuin toimiva. Tai silleen, että ajattelin vaan, että ostan sellaiseksi pieneksi arjen luksukseksi. Mutta tää on ollut siis todella hyvä. Olen huomannut, että itsellä ainakin niin kuin silmien ympärys ja silmäluomet tuntuu, että ne kuivaa tosi paljon näin talvella. Vaikka ei olisi edes ripsaria ja vaikka olisi kuin laittanut silmän ympärysvoiteen sinne meikin alle, niin heti kun tulee meikkivoide, mitäs tää kamera nyt säätää? Älä nyt säädä, pysy siinä. Heti kun tulee meikkivoide tai peitevoide sinne silmien niin kuin ympärysiholle tai silmän alusiholle, niin heti tuntuu tosi kuivalta ja kireältä. Niin on siis ottanut ihan tavaksi tätä suihkauttaa niin kuin vaan tähän silmien päälle tavallaan niin kuin meikin jälkeenkin. Ja sitten totta kai koko kasvoille myös on käyttänyt, niin kuin just tässäkin sanottiin, että tavallaan siinä ihon hoitorutiinin yhteydessä. Ja tässä on tosi miellyttävä tuoksu ainakin omaan nenään. Tykkään kyllä tästä Valo-sarjan tuoksusta muutenkin. Ja tää ei muistaakseni ollut edes ihan kauhean kallis. Ja niin kuin näkyy, jos näkyy, niin täällä on ihan vähän enää pohjalla. Näitä on kyllä yksi oottamassa tuolla
pakkasista puheen ollen. Nää niinku liittyy tosi moni näistä asioista pakkaseen jollain tavalla. Iho on siis edelleen niin kuiva, että tää on ollut ihana tuote laittaa illalla aika suihkun jälkeen niin suoraan heti ensimmäisenä tuotteena iholle. Tää on siis tällainen öljykoktaili. Tässä ei ehkä, mitä tää lukee, kosteuttava prebioottitehohoito ravista ennen käyttöä ja levitä kasvoille. Ja tätä aion ehdottomasti ostaa sen ison version, koska tää on tosiaan vaan tämä testiversio, mikä tuli siitä joulukalenterista. Niin täältä siis ei saa enää edes pumpattua tätä, vaikka täällä ton verran onkin. Niin aivan ihana tuote kuivalle iholle, kunhan ei laita silmiin. Ihania ääniä tästä tulee tästä pullosta. Nämä oli siis nämä ihonhoitotuotteet, mitä tässä nyt tulee. Ja sitten tää nyt on ihan yleisesti vaan, että huuliöljyt, mutta tää on ollut kyllä siis lemppareista lempparein. Tää tuli myös joulun aikaan ostettua. Tää on siis Nyksin tämmönen #ThisIsEverything huuliöljy. Ja tätäkin on käyttänyt niin paljon, että sain rikottua tän korkinkin. Tää korkki halkesi, mutta tää on siis niinku, tästä tulee ihana väri huulille. Ja sitten kosteuttaa ja hyvä tuoksu ja hyvä maku, jos sitä sattuu menemään suuhun. Niin tää on huuliöljyt, mutta varsinkin tämä on ollut nyt tässä vuoden alkuun kovassa käytössä. Tästä tulee varmaan koko ajan tällaisia pieniä ääniä, kun sormet tai kädet osuu tuohon pörrömikkiin. Hyvin sopii kynnettää myös näköjään tähän puteliin. Noin. Sitten se aikaisemmin mainittu kauramaito ja tee. Eli siis varmaan monelle tuttu tää Oatly-kyydin parista. Kauramaito. Tuntuu, että tästä tulee nyt liian kovat äänet. Jotenkin. Niin siis tämän yhdistelmä mustaan, mustaan teehen. Oon ollut teenjuoja jo monia vuosia, vuosien ajan ainoastaan vihreän ja ton niinku kofeiinittoman niinku, mitä ne on, niinku herbal tea. Siis niinku tiedättekö jotain kamomillaa, piparminttu, tän tyyppistä teetä, en nyt saa sitä sanaa pääni. Mutta nytten siis tää ei nyt oo mikään uusi juttu, mutta tää on nyt taas tammikuussa noussut uudestaan tavallaan tämmöiseksi aamujen rutiiniksi ja suosikiksi. On siis musta tee ja sitten siihen tätä kauramaitoa.
tää nyt sattuu olemaan se mitä on ollut. Tällaista jotain ihan perus Liptonin mustaa teetä. Mikä alkaa olla kyllä tällainen 4 pussia enää, eli tätä täytyy ostaa lisää. Mutta otin tän tähän, kun ajattelin, että tästä kuuluisi varmaan aika kivat äänet tästä laatikosta. En siis juo kahvia oikeastaan kotona ollenkaan. Joskus teen jääkahvin, mutta kahvia tulee yleensä juotua vaan työpaikalla. Niin kotona toi aamurutiini on aina nyt, tai siis nyt viime aikoina ainakin ollut toi musta tee ja toi kauramaito. Noin. Siirretään mikkiä vähän, että nää näkyy. Eli tämmöset North Facein kengät. Otetaan nyt näistä vaikka vaan yksi tähän. Eli siis täällä on äärettömän paksu vuori täällä sisällä. Jos siitä näkyy. Niin yleensä talvikengissä itsellä on ollut aina niinku paksu sukka tai villasukka tai niinku tuplasukka yleensä. Mut näihin ei tarvii eikä siis edes pysty laittamaan. Et nää on niin tavallaan sen yhden sukan kanssa jo sillä tavalla tiukat. Ei tiukat silleen huonolla tavalla, vaan silleen, että nää niinku istuu tosi hyvin siihen jalan ympärille. Että tänne ei oikeastaan edes mahtuisi ja ei todellakaan tarvii, koska oon pitänyt näitä siis niin niillä kovilla pakkasilla mitä oli, mutta myös näin plussakeleillä. Ja plussakeleillä varsinkin tulee tosi kuuma jaloille, mutta silloin pakkasellakaan niin ei kyllä koskaan tullut kylmä, vaikka oli vain se yksi sukka. Et joskus niillä kovilla pakkasellakin jopa tuli kuuma, riippuu kuinka paksu takki oli päällä ja muuta. Näissä on sitten tässä vielä tällainen lumilukko, että tästä voi kiristää tämän. Saiskohan tän yhdellä kädellä? Tämän ympäryksen voi kiristää, niin sitten ei mene lumet niin pahasti tänne sisälle. Niin nää on ollut kyllä tosi ihanat. Ja on siis suhteellisen uudet, ehkä kuukausi sitten ostin nämä. Kun puhuttu tavallaan sellaiset, no ylipäätään talvikengät puhuttu,
housut. Tällaiset. Vähän niinku haaleet marjapuuron väriset. Voisiko olla hyvä kuvaus? Kertokaa myös, jos teillä on mielipide, että onko tää hyvä videon pituus näille suosikkivideoille, jos näitä tulee lisää. Vai haluaisitteko mieluummin lyhyempää tai pidempää? Itse lähinnä ajattelin sitä, että jos tulee kerran kuussa suomenkielinen video, niin se voisi vähän pidempi olla kuin se perus 10-15 minuuttia. Mutta se on nyt ihan teissä, että mistä tykkäätte. Tää tuntuu vähän ikävältä näihin kynsiin, kun siinä on niin iso tuntumaero, jos on niinku geelikynnet tai sitten tekokynnet, kun nää tavallaan niinku täältä kun vähän joku tulee vastaan, niin se tuntuu siltä, että on lähdössä irti. Mikä sama tunne ei tuu geeleillä. Niin tää on vähän innoittavan tuntusta. Ja itse asiassa mietin nyt vielä ihan just tähän hetken asti, että mainitsenko edes tätä Netflix-sarjaa, mutta ehkä mä nyt sen kuitenkin sanon. Eli voisin nyt sanoa, että Netflixissä on ollut myös yksi suosikkisarja, mikä on hassua, koska nykyaikoina ei tule siis katsottua mitään sarjoja nyt useampaan kuukauteen, ei vaan ole niinku tullut katsottua. Mutta nytten Netflix suositteli 99% todennäköisyydellä tykkäisin tällaisesta kuin My Life with the Old Boys. En tiedä, onko sillä suomeksikin joku nimi. Siinä on siis tää Suitsista tuttu ihana Sarah Rafferty, onkohan se? Ja nyt ihan sellainen niinku triggeri-varoitus, että päähenkilö on siis orvoksi jäävä teini-ikäinen. Mutta jos tykkää tällaisesta niin kuin kauniista maalaismaisemista ja tällaisesta ranchi-tyyppisestä miljööstä ja sitten sellaisesta niin kuin ison perheen vilinästä, niin todellakin suosittelen tätä sarjaa. Sain just katsottua tänään loppuun. Ehkä loppujen lopuksi vähän liikaa sellaista parisuhde, tai ei edes parisuhde, vaan ihmissuhdedraamaa omaan makuun. Mutta siis se on tällainen niinku teinisarja. Niin. Mutta siis tykkäsin itse todella paljon just siitä sellaista fiiliksestä, niistä maisemista ja sitten just siitä suurperhe-aspektista, niin voin suositella sitä myös, jos jotain sarjaa etsitte. Ja nyt nää kuukauden suosikit loppuu tähän, joten kertokaa tosiaan mielipiteet tästä tuolla kommenteissa, jos mielipiteitä on. Ja palataan taas. Englanninkielisiä videoita on tulossa. Ja sitten taas
tuossa